Viime talvena olin menossa Lappiin laskettelemaan. Siinä on pitkä matka ja raiteitakin pitkin pääsee. Varasin paikan yöjunaan. Autojuna on Pasilassa ensimmäisenä, niin on ensimmäisenä liikenteessä. Sitten vain vaateri ja herätys päälle 10:10. 10 minuutissa kerkiin ihan hyvin poistuu junasta. Aamulla kello herättää ja 10 on ulkona. Nyt on vain autoa hakemaan. Kovin on hiljasta ympärillä ja junakin lähtee pois. Ei asemarakennusta, ei muita matkustajia. Pakkasta on rapsakka 20. Seurana vaan tukkipino. Tää on väärä asema. Googlaan. Olen 100 kilsan päässä oikeasta asemasta. Melkoisen kylmä siinä aamutuulessa taivasella tulee. Kilautan taksille, että täällä tarvitaan kyytiä. Sovitaan, että puoli tuntia. Onneksi kiukku lämmittää. Siinä odotellessa soita junan palvelunumeroon. Vaan se kohteliasta kertoa, että yksikään auto ei pääse lähtemään ennen mua. Ja mä en ole ihan hetkeen tulossa. Pääsen toki perille, mutta takaisin ajoin. Miten tämä nyt sitten meihin liittyy? Staron on teollinen palveluyritys. Mitä yhteistä on prosessilaitteiden valmistuksella ja junamatkalla? Yllättävän paljon. Raiteet on osa liikennejärjestelmää ja asiakkaan tuotantoketjua. Homman pitää toimia saumattomasti. Molempien toiminta skaalautuu. Rautateillä vaunujen määrä elää matkustajamäärän mukaan. Meillä 15 000 neliön tilat muuntautuu tuotantotarpeen mukaan. Junamatka on prosessi siinä kuin teollinen laitevalmistuskin. Onnistuneen prosessin takana on toimivat laitteet ja niitä käyttää osaava ja pätevä henkilöstö. Meillä laitehankinnat vastaa asiakkaiden tarpeita. Junat? Olko. Junalla kulkee ympäristöystävällisesti. Starin kyydissä saat mukana meidän vastuullisuuspolulla ja teet hommia tyytyväisten työntekijöiden kanssa. Mulla on tutkitusti great place to work. Pari eroakin löytyy. Meiltä Pansiosta lähtee toimitus vaikka meriteitä pitkin maailmalla. Kisko kulkee tiukasti maan kamaralla. Molemmissa on asiakas, toimittaja ja sopimus. Asiakassuhde. Minä Lappien raiteita pitkin sovitussa ajassa ja sovitulla hinnalla. Tai ainakin lähes. Staronilla toimitukset aikataulussa ja sopimuksen mukaisella hinnalla. Meillä asiakas pidetään ajan tasalla koko prosessin ajan. Raiteilla konnari vastaa hommien sujuvuudesta. Meillä projektipäällikkö. Meillä se mitä luvataan, pidetään. Ja vinkkinä raiteille, että olisi kiva jos kuulutus aikataulumuutoksista kuuluisi makuvaununkin. Niin, että jos haluat haastaa itsestäänselvyyksiä, jutellaan.